Aivan. No niin! Oikein ristuksen komiaa lauantai-ehtoota myös mun elikkä Jarpin ja Maikin puolesta. Ja haluan heti tähän alkuun onnitella teitä kaikkia rakkaat ihmiset, että olette tänään tullut tänne. Nimittäin te pääsette todistamaan rallin tulevaisuutta. On nimittäin niin, että niin kuin kaikilla lajeilla, niin myös rallilla on se hieno piirre, että niillä on tapana kehittyä. Ja tänään me tullaan esittelemään teille se vehje, mikä tämän lajin mullistaa. Se on vakauttaja, mikä tulee siis karsimaan kaikista EK-ajoista lukemattomia sekunteja pois. Mutta ettei tämä menisi vaan puheen lätinäksi, niin me todistetaan tää teille. Me käydään ottamassa yksi pohja-aikakierros, vai mitä Maikki? Se tehdään nyt pohja-aika. No niin, saatte kaikki, kaivakaa kelloja esiin. Tuolta kun me tullaan mettän takaa, niin siitä kello lähtee käyntiin ja tähän kohtaan. Ja tää on mahtava. Täältä mä nyt kaivan kellon esiin. Ja ihan tuota pikaa kantaamme takaisin areenalle. Suoran päässä, pian alkaa hautunen kuulua. Ja sitten tullaan ja tää oli siitä Maikki vasen. Missä veikkaan, että tänään tullaan näkemään jonkinlaisia ajoja. No niin, virallinen aika on 39.23. Tällaista ralliahan te olette tottunut nähdä ja näette tänään vielä lukemattomia määriä. Kisassa on mukana yli 200 autoa, mutta nyt otetaan vakauttaja käyttöön. Tämähän tulee siis, vaikka pitkät liipit rallissa on näyttäviä ja niitä on kiva katsella, mutta ne auttamattomasti syö sekunteja jokaisella EK:lla. Sen takia me ollaan kehitetty tällainen vakautusjärjestelmä, joka pitää auton linjassa ja se tulee kulkemaan kuin kiskoilla. Eli nyt me hyppään takaisin autoon, me tehdään toi sama lenkki uudestaan, kellotetaan se uudestaan. Ja katsokaa tarkkaavaisesti, kun me kurvataan takaisin tänne areenalle ihan tuossa tuokiossa. Ja pistäkää kellot valmiiksi. Jaha, täällä on pikkuisen ruuhkaa tällä takasuoralla, täällä on pelastushenkilökuntaa. Kamerat pitkällänsä tukkii meidän reittiä. Eikä me pian saada ne tästä hätyytettyä. Palaamme siis areenalle ihan tuossa tuokiossa. Jaha, ja nyt täältä viimeiset viturit saadaan. Mahtavaa työtähän nämä ihmiset tekee kaiken näköisissä pelastustehtävissä. Totta kai kaikki toivotaan, että kenellekään ei satu mitään näissä ralleissa, mutta sitten jos jotain sattuu, niin apukin on lähellä. Täällä varsinaisesti nyt on mitään onnettomuutta sattunut, mutta pientä viivytystä. Ollaan ihan justiin siinä. Se varmasti myös kuuluu auton mörinästä. Ja niin, nyt saatiin viimeiset tietukkeet pois alta. Nyt lähdetään kantaamaan areenalle takaisin. Aika tosiaan, mitä
lähdetään parantamaan meidän vakauttajan kanssa 39.23. Tullaan. Konsanaa tullaan. Tämä toimii mahtavasti. Tämä auttaa kavereita. Siellä viimeiset kuttat. Jaha. Mitäs? Jaa, niin puhuttiin, niin täällä oli ensiapuhenkilökunta aika valppaana. Kaikki näyttää. Onko se kunnossa? Jaa, siellä heilutellaan käsiä. Nostetaan kaveri kyyttiin ja lähdetään menemään. Paljon aika oli? Tärkein kuitenkin, että aika oli 38 ja 10, eli näin tällä meidän vakautusjärjestelmällä me otettiin heti sekunti pois ajasta ja mä luulen, että meidän kannattaa Maikki nyt häipyä. Kyllä. Pitäisikö meidän vielä, että meillä oli kyydissä, niin kertoa ketä siellä oli? Joo, tosiaan meillähän oli täällä autossa kyytissä myös 2 pelkääjää kirkuun, niin kuin pienet tytöt voi kertoa. No niin, kukas täällä on onnekas pääsi tähän Maikin kyyttiin? Seppäsen Pasi. Seppäsen Pasi oli ja sitten kaverina vielä Matti Laakso. Matti Laakso. Mikä firma se on? Mikä firma? SP Soodapuhallus. SP Soodapuhalluksesta. Juuri näin, tuli nääkin selväksi. Voi sanoa, että täällä vähän pissa haisee, mutta hei, tää kaveri ei hengitä, niin me poistutaan. Jos haluatte tulla moikkaamaan, niin 2-3 ollaan tuolla kisatoimiston edustalla. Jakas nimmareet, ottais kuvia ja juttelemas mukavia. Moro! Nyt voi mennä. Ja näin.